saamaan sellaisia hallusinaatioita. Jossain vaiheessa mä tajusin, että mä oikeastaan vaan uneksin nukkuvani. Todellisuudessa mä oon tekemässä lumitöitä. Todellisuudessa mä oon maalaamassa seinää työpaikallani kiinteästi. Mä huomasin, että mä oon helvetin väsynyt ja keitä kahvia kotona. Heitin kahvia kotona, keitin teetä. Teepuruja siihen pannuun ja rupesin keittelemään. Odotin, katsoin, että Hesari on pudonnut. Katsoin, että siellä on tullut uusi 7. Suoraan pakko nähdä kaikki juorut. Kävin hakemassa sen 7 ja se jätti sen sinne ja mä kiinnostin itseäni vähän aikaa. Se on aina sellainen kohokohta viikossa. Se on aina niinku paskin hetki. Se perkelee se, että tulee se ihana 7 ei tule. Jostain syystä se oli nyt tuolla. Ei, jostain syystä sitä ei ollut. Mä olin siis kuvitellut tän kaiken. Mä tajusin, että mä oon todella sairas, mun täytyy soittaa lääkäriin. Mä tajusin, että mä oon elämäni kunnossa. Nyt ei kun baanalle ja katselemaan, minkälaisia ihmisiä. Mä ajattelin, että nyt ei mitään, nyt pystytään himassa. Himassa pidetään turvallisena riittynä. Mä päätin, että otetaan riskejä himassa. Hain nyrkkeilyhanskat. Aloin mätkimään. Mä otin nyrkkeilyhanskat ja mä vähän aikaa pussailin niitä. Ihan pussattelin pikkasen. Mä nuoletin. Pikkasen ja sitten kun mä olin nuolettanut niitä, mä laitoin ne olohuoneen lattialle. Mä laitoin ne mun takapuoleen. Mä otin ne ja laitoin ne niinku pään päälle, sillä tavalla hatuksi. Hatuksi tasapainoilin niin. Mä päätin, että mä otan pelkkää kuvitelmaa, kun on nyrkkeilyhanskat. Mä oon taas sekoillut tuolla. Ja hän tajusin, että nyrkkeilyhanskat on ihan totta. Mä oon ihan selkeä homma. Mulla on ne nyrkkeilyhanskat, mä oon jo nuollut niitä. Se on siinä. Mä päätin, nyt mä tarvin jonkun kaverin, kenet mä voin niin, mä voin matsata itse. Mä itse. Joo, mä otin isoja koukkuja naamaan. Mä otin isoja koukkuja naamaan. Mä en ottanut mitään koukkuja naamaan. Pidetään naama kunnossa. Aina ensimmäisenä. Ja mä päätin, että naama pidetään kunnossa. Mä en mätkinyt ollenkaan. Mitä mä näillä mätkin, että mulla on näitä nuoleskelun nää jakupakkaa. Mä voin hyvin katsella telkkaria näin. Mä päätin, että mä katselen telkkaria, vaan mä katson Whitespinina leffaa. Mä katsoin nyrkkeilyleffaa. Mä en katsonut nyrkkeilyleffaa, mä katsoin sotaelokuvaa. En katsonut, mä katsoin trendejä. Ja mä katselin ne trendit loppuu siinä ihan rauhassa. Ja mä en katsonut trendejä missään vaiheessa loppuun, koska mä päätin, että jätän siinä pienen semmonen vaan 3 minuuttia ennen loppuun. Jää se kato suspensi sieltä loppuun.